Päivä oli surullinen ja rahaton. Olin saanut töistä potkut, kun tää lama on. Mä päätä raavin, mistä käärin edes yhden setelin. En kyennyt kun itkemään, mut siitä keksinkin. Mä pullotan mun kyyneleet ja myyn ne Saharaan. Missä niitä tarvitsee tuo kuiva karumaa? Mun ideasta kuuli itse presidenttikin. Tuumi tässä ratkaisu ois vientiongelmiin. Tuotanto halpaa ois, on Suomi varsin masentunut maa. Ja Afrikan sijaan Euroopasta isommat rahat saa. Siis pullotetaan kyyneleet, myydään ne Baden-Badeniin. Missä Suomen murheet pumpataan suihkulähteisiin. Joo, pullotetaan kyyneleet junalla Baden-Badeniin. Missä niissä kylpee turistia toinenkin. Niin kansa itki ja talous nousi pian jaloilleen. Ja ilo alkoi, mut ei riitä pelkät onnen kyyneleet. Hallitus mietti pitkään, miten tääkin kriisi ratkaistaan. Kunnes joku muisti, miten alkoholivero poistetaan. Ja taas pullotetaan kyyneleet, myydään ne Baden-Badeniin. Missä Suomen murheet huudotaan suihkulähteisiin.